Mass Effectin nimi ei ollut ensiksi Mass Effect. Pelin nimi oli todella pitkään kehittäjällä SFX, eli lyhennys Science Fiction X-sanoista. Suurin osa pelin tekijöistä kasvoivat nimeen kiinni ja eivät halunneet muuttaa sitä. Osa tekijöistä olivat samaa mieltä ja he eivät halunneet nimeä muutettavan ja sanoivat, että "Why don't we just use SFX?" Kuitenkin nimi SFX oli jo pitkään omistettuna yhdelle lehdelle. Sittemmin tekijät päättyivät Mass Effect-nimen 10 erilaisesta vaihtoehdosta, koska sillä oli yhteyksiä pimeään energiaan, jota me käytämme viedäksemme teknologiaa eteenpäin. Nimi antoi myös käsityksen vaikutuksesta suuriin asioihin, ja se oli nimi, jota tekijät eivät vihanneet. Suupaltti Normandi-pilotti Joker referenssaa yhtä elokuvaa nimeltä The Hunt for Red October sanomalla "The only way they'll notice us is if everyone starts singing Russian National Anthem." Alkuperäisesti Mass Effect 2 tiimiläisesi Legion oli tarkoitus tulla joukkiosi paljon aikaisemmin pelissä, suunnilleen Mirandan ja Jacobin prologuen jälkeen. Käyttäjän erintointityökalua, jotta saat Legionin mukaisi heti pelin alusta asti, Legionilla on iso määrä dialogia melkein jokaisessa tehtävässä pelissä. Mukaan lukien tehtävät, mitkä pitää tehdä ennen Legionin virallista värväystehtävää. Lisäksi on olemassa joitakin uniikkeja skenejä, jos tuot Legionin mukanasi tehtäviin. Esimerkiksi hahmot kommentoivat hänen mukana olemistaan. Noveria planeetalla Mass Effect 1, kun olet Peak 15 alueella ja yrität palauttaa virrat laitokseen, virtuaalinen tekoäly Mira ilmestyy ja sanoo "It looks like you're trying to restore this facility. Would you like help?" Tämä on piikittely klipille, ärsyttävälle Microsoft Office-apulais pop-upille. Ehkäpä siksi Shepardin Renegade-vastaus onkin "Oh crap, a pop-up." Tietyille tutkittaville alueille Mass Effect 1:ssä nimellä mainittakoon Altahe, Nepmos, Norakrux, Reyingri, Eletania, Xavin ja jopa Lunalla eli Kuulla. Pystyt kuulemaan outoja ääniä, jos lähdet makosta ulos ja seisot tietyissä kohtaa alueita. Vaikkakin BioWare ei ikinä vahvistaneet tietoa, Mass Effect-yhteisö on spekuloinut, että nämä tietyt äänet ovat lauluja uskotulta sukupuuttoon kuolleelta ötökkäradulta Ragnin lauluja, koska Ragnit kommunikoivat lajinsa välillä eräänlaisilla lauluilla. Jälleen kerran Noverialla, kun olet Hot Labs-alueella, venäläinen tohtori kertoo sinulle Neutron Purge-asiakontekstista. Jos kysyt häneltä koodea, Ragni sotilas tappaa hänen. Jos et ota koodea hänen ruumiiltaan, mutta menet sen sijaan virtuaalitekoälyn luokse, sinulla on kaksi vaihtoehtoa tässä keskustelussa. Lähde pois, tai mumise jotain. Jos valitset mumise jotain vaihtoehdon, Shepard mumisee sanat "Sic semper tyrannis", joka on täsmälleen mitä John Wilkes Booth sanoi presidentti Abraham Lincolnin murhan aikana. Activate the neutron purge. I'm sorry, but I can't do that without proper code authorization. Sic semper ter... That is not the correct code. Please report to security for arrest and interrogation. Mass Effect 3, jos puhut Thanelle, usein paljastat hänellä ja hänen pojallansa on huonot suhteet toisensa välillä. Lojallisuustehtävän jälkeen he sopivat erimielisyyksistään. Kun olet vetänyt tehtävän läpi asti, saat achievementin kautta trofin nimeltä Cats in the Cradle. Tämä referenssaa samannimistä biisiä Harry Chaplinilta, joka kertoo hänen suhteitaan omaan poikaansa. Mass Effect 1 kiellettiin Singaporessa johtuen kohtauksesta, jossa on mahdollista naispuolisen Shepardin harrastaa seksiä naispuolisen Asarin Shairan kanssa.
Kielto myöhemmin poistettiin, kuitenkin pelille annettiin M18-luokitus, joka oli ensimmäinen videopeli Singaporessa, joka on saanut tämän luokituksen. Mass Effect 2 ladattavassa lisäsisällössä Arrivalissa, jos odotat aikalaskurin loppuun saakka, erityinen kutskene pyörähtää käyntiin, joka näyttää Reapereiden hyökkäävän ja lopettaa tehtävän Critical Mission Failure -kohtaan. Kun olet Sol-aurinkokunnassa, jos lähetät luotamen Uranukseen, Edi sanoo hauskasti Probing Uranus ja Really Commander. Mass Effectin osa galaksista on tehty vastaamaan oikeita galaksia avaruudessamme, kuten Hourglass Nebula on 8000 valovuoden päässä maasta, joka tunnetaan eniten isosta silmästä galaksin keskustassa. Mass Effect-universumissa paikka tiedetään Shadow Brokerin kotigalaksina. Toinen esimerkkimme on Hades Gamma, tai oikealta nimeltään Grab Nebula, joka on supernovan jäännös, joka tarkoittaa, mitä jää jäljelle, kun tähti räjähtää. Grab Nebula on melkein 1000 vuotta vanha, ja se jatkaa röntgensäteiden ja gamma-aaltojen säteilyjä vieläkin. Keskellä tätä kaikkea on tiivis neutronitähti, joka sisältää auringon massan verran tavaraa, vaikkakin pienemmässä koossa. Mass Effectissä löydät sieltä mineraaleja, datalevyjä ja tutkimustiimejä. Kolmantena esimerkkinä on Horsehead Nebula, joka tunnetaan nimellä Dark Nebulana. Kuulostaa pelottavalle, mutta todellisuudessa Horsehead Nebula on vain yksi monesta tähtien välisistä väliaineista. Tämä nebula, vain 1500 valovuoden päässä, koostuu suurimmaksi osaksi tiiviistä pölystä ja näyttää tummemmalle johtuen sijoituksestaan kirkkaamman nebulan edessä. Mass Effectissä tämä nebula on Noveria tehtävien kotipaikka, ja Mass Effect 3:ssa fanit palaavat tähän nebulan hakatakseen joitakin Cerberus-sotilaita. Kiitoksia kun olitte mukana. Jos pidit tästä, niin paina tykkään nappia ja muista jakaa videota ihan kelle vaan. Ja muista tilata minun kanavani, jotta tiedät milloin minulta tulee uusia kivoja faktoja. Käyhän myös katsomassa minun Twitteri ja Facebook-sivut linkeistä alhaalta. Nähdään taas ensi kerralla ja se on moi moi!